semmoisesta aiheesta, että mitä voi tehdä, mitä pitää tehdä, jos omat perheenjäsenet ei jostain syystä tai toisesta hyväksy sua sellaisena kuin sä oot. Tai että ne yrittää muuttaa sua tai että ne toivoisivat, että saisit jotain muuta, mitä sä oikeasti olet. Ja mä haluan puhua siitä niin kuin tavallaan mun näkökulmasta, mun mielipiteen. Ja mä kerron vähän omia taustoja kanssa, vaikka mulla onkin ollut aika hyväksyvät vanhemmat, tai itse asiassa tosi hyväksyvät vanhemmat, niin ne kaikki ei ihan ole purematta nielleet meikäläisenkään elämässä. Asiat on tosi paljon pienemmässä mittakaavassa kuin esimerkiksi silloin, jos sun vanhemmat ei hyväksy sua vaikka esimerkiksi seksuaalisen suuntautumisen takia tai sen takia, että sä et halua kuulua samaan uskonyhteisöön tai sen takia, että sä oot sitä tai sen takia, että sä oot tätä. Vanhemmat. Lapsi, se on jännä. Mulla on itse asiassa 3 lasta. Ja itsekin olen jonkun lapsi. Jotenkin ihminen hirveästi hakee sitä vanhempien rakkautta ja vanhempien hyväksyntää ja sitä, että kokee olevansa arvostettu ja hyväksytty juuri sellaisena kuin on. Ja se kuuluu ihan niin kuin elämän peruspalikoihin, että jos sä oot saanut rakkautta ja hyväksyntää sun vanhemmilta ja niin kuin arvostusta, niin se auttaa siihen, minkälainen tyyppi susta kasvaa. Ja aina välttämättä tämmösiä niin kun onnekkaassa asemassa olevia ihmisiä, joilla on vanhempien täystuki ja täysrakkaus, niin sellaisia välttämättä aina ole tarjolla. Ja vaikka mä sanoin tuossa alussa, että mä oon ollut onnekkaassa asemassa siinä, että mulla on niin kun ollut tosi hyväksyvät vanhemmat, niin se on kyllä totta, mutta on niin kuin hyväksytty tavallaan sellaisena kuin mä oon ollut. Mä olen aika poikatyttö. Mun ei tarvittanut käyttää vaan alempunaisia prinsessa-takkeja tai röselöitä, vaan mä sain olla sellainen kuin mä olin. Mun isä osti mulle mustan semmoisen vähän niin kuin Knight Rider Ritari S-takin, kun mä pyysin. Ja mun äiti, joka on niin kuin vanhemmista se konservatiivisempi, niin se oli jotenkin ihan kauhuissaan, että yritätkö tehdä tuosta työstä pojan. Rakkaat ihmiset, vaatteilla ei ole sukupuolta. Sä voit käyttää just semmoisia vaatteita, kun sä haluut, ja olla just semmoinen, kun sä oot. Ja mun isä oli siinä viisas, että se antoi mun olla just semmoinen, kuin mä olin. Ja se oli musta ylpeä. Ja se on auttanut tosi pitkälle siinä, että mä oon edelleenkin aika rohkea olemaan just sellainen kuin olen, enkä hirveästi niin kuin mieti sitä, että mitä muut ajattelee. Ja tämä näkyy niin kuin mun mielestä aika paljon myös näissä videoissa. Mutta mä oon hävinnyt aikoinaan kuningas alkoholille. Mä oon hävinnyt sellaisen kilpailun siitä, että kuka on tärkein perheestä, olenko mä tärkein lapselle, kuin tärkein siis vanhemmille. Ja jossain vaiheessa mä tajusin, että mä hävisin alkoholille. Ja se oli aika rankka havainto, että kun sä oot nuori ja pieni, aluksi tietenkin lapsi, ja silloin sitä ei aina edes ymmärtänyt sitä tilannetta, mutta nuorena sen ehkä sitten niinku ymmärsi vähän niinku enemmän. Mä tajusin, että mä häviän koko ajan alkoholille. Että se, mitä mä koin, tai mitä mä ajattelin, tai mitä mä pelkäsin, ja minkälaista läsnäoloa mä toivoin mun vanhemmilta, niin mä hävisin alkoholille. Ne valitsi sen, että ne meni mieluummin baariin, kun olisi ollut mun kanssa. Tai ne valitsi, tai miten sitä pakista sanoa, että se on valinta. Alkoholismihan on sairaus. Mutta no, mä koin, että mä häviän koko ajan. Ja vaikkei meillä ollut sellainen,
päässä. En mä tiedä, tiesikö edes kukaan niin kuin aluksi, että meillä oli isä ja äiti käytti paljon alkoholia, koska sitä peiteltiin myös tosi paljon. Ja siihen oli semmoinen sanaton sopimus ja myöhemmin sitten ihan sanallistettu sopimus, että tästä ei sitten puhuta kellekään. Ja lapsi on tosi lojaali. Se pitää vanhemmiensa puolta ihan viimeiseen asti. Ja pitkään mäkin sitä niin kuin salailin, että minkä takia meille ei voi tulla. Miksi mä en voi nähdä ihmisiä tiettyyn kuukauden aikaan. Koska mä olin niin ollessani, missä mun vanhemmat mennä luuiteli, kun ne saa palkan, niin niitä sitten piti jahdata siellä ympäri baareja. Ja mä kasvoin semmoiseksi, musta tuli sellainen niin kuin superlapsi, joka pärjäs omillaan ja huolehti kaikista, huolehti vanhemmistaan, huolehti siitä, että maailma pyörii semmoisena kuin se on. Ja ettei muut saa tietää, ettei mua huostaan oteta, ettei kulisseja menetetä. Ja se on aika raskasta lapselle, niin kuin moni varmasti tietää. Ja mä pidin sitä yllä tosi pitkään, tosi pitkään. Olisiko ollut peräti sillä, että mä olin vasta yläasteella, kun mä niin kuin sit sanoin mun ystäville. Se oli vähän niin kuin sillä, että et sä saumoista lähtee repeämään, että mä en pysty niin kuin olemaan tästä hiljaa enää, että mä en jaksa tätä tämmöistä selitystä. Ja sit kun mä sanoin siitä mun kavereille, niin ne ei niin kuin millään tavalla hylännyt mua tai jättänyt mua, vaan ne oli sit tukena. Niillä oli tosi paljon samanlaisia juttuja omassa elämänpiirissään. Mä lakkasin salailemasta sitä, että miksi meille ei voi tulla. Meille ei voi tulla sen takia, kun mun isä ja äiti on juomassa. Ja se helpotti hirveästi, että pystyi puhumaan asioista. Ja mä oon sit joutunut käsittelemään näitä asioita siis myöhemmin aikuisena niin kuin terapiassa sitten. Ja käsittelemään sitä tavallaan semmoista selviämisen pakkoa, että jossain vaiheessa mun kaverit sanoi, että mut voi jättää Saaraan ja mä löydän sieltä ulos keskelle Saaran autiomaata ja sit mä tuun sieltä ulos jollain tavalla. Ja se on semmonen asia, joka on ollut mulla sellainen niin kuin toiminta, että vaikka mikä tahansa niin kuin maailma sortuisi ympärillä, niin silti mä pidän itsestäni huolta ja mä selviän. Ja sit eräänä kauneena päivänä silloin, kun mä sit lopulta masennuin, niin mä en selvinnytkään enää. Ja se tuntui jopa siltä, niin kuin, että on niin kuin viimeinen ihminen koko maailmassa, johon mä oon voinut luottaa, niin siihen ei voi luottaa. Mutta se oli tavallaan tehtävä ja käytävä läpi, jotta voi niin kuin itse paremmin. Ja käsiteltävä niitä asioita ja sitä, että oppii luottaa muihin ihmisiin ja siihen, että ei tarvitse yksinään koko ajan pitää kaikesta huolta. Ja tosi moni ihminen kokee tällaista samanlaista niin kuin omien vanhempiensa kanssa. Esimerkiksi, jos sä kuulut seksuaalivähemmistöön sateenkaariväkeen, niin voi olla, että sun vanhemmat ei hyväksy sitä, eikä ymmärrä sitä. Ja ne jopa käskee sua ehkä lopettamaan tuollaisen hölpöttelyn ja ne suree, että voi kun me ei saada lapsen lapsia nyt ja voi sitä ja mitä ne naapuretkin sanoo ja voi tätä ja pikkupaikkakunnalla on niin vaikea, jos oot homo. Ja mitä ihmettä ne muuta voiskaan sanoa. Ja nämä kaikki kommentit lähtee siitä, että on, niillä on niinku pelkoja. Niillä on pelkoja niin kuin sun puolesta, niillä on pelkoja omasta puolesta, niillä on pelkoa oman maineensa puolesta, mikä on ihan pöliä, mutta ne niin kuin pelkää tuntematonta. Ja ne ajattelee jotenkin, että ihmiset voi ajatella myös jotenkin sillä lailla väärin, että ne tuntee sut paremmin kuin sinä itse. Ja että tää on vaihe, ja että tää menee ohi. Ja kaikki nämä kommentit on hirveän tuhovoimaisia, ja ne saattaa aiheuttaa ihan hirveet niin kuin tuskaa siinä ihmisessä, joka joutuu näitä kuuntelemaan. Koska silloin on ne sun rakkaat siinä sun lähellä, niin ne kieltää sut. Ne kieltää sun olemassaolon, ne kieltää sun persoonan. Ne ei ojenna
sä selviät tästä. Ja sä selviät ja susta tulee onnellinen. Sun vanhemmat, sun perhe, sun sisarukset, sun sukulaiset, ne ei määritä sitä, kuka sä olet. Sut voi määrittää vain sinä itse. Kellään ei ole mitään sanomista siihen, ketä sä rakastat tai minkälainen persoona sä olet. Sä saat rakastaa ihan, ketä sä haluat. Sä saat rakastaa tyttöjä, poikia, muun sukupuolisia, sateenkaarikentän kaikilta laidalta ihmisiä. Ja sä saat itse kuulua sateenkaarikentän ihan minne sä haluat. Kukaan ei voi sanoa sulle, että sä et oo sitä, mitä sä olet. Ja se, että joku sua niin kun yrittää määritellä ulkopuolelta, niin sun ei pidä uskoa sitä. Eikä sun tarvi. Sun ei pidä muuttua. Sun ei tarvitse eheytyä. Sun ei tarvitse niin kun muuttua sun persoonaa millään tavalla. Ja jos sun lähipiiri ei tätä ymmärrä, ja ne jatkaa sitä, että ne painaa sua koko ajan alaspäin, niin silloin se asia, mitä sun pitää tehdä, niin sun pitää tehdä itse, eli itsesi onnelliseksi. Sun pitää kulkea sun omaa polkua. Vaikka se saattaa tuntua äärimmäisen vaikealta, koska esimerkiksi jossain uskon yhteisössä, niin jos sä ilmoitat olevas vaikka homoseksuaali, niin koko uskon yhteisö sulkee sut sinne ulkopuolelle. Niin se saattaa olla ihan hirveä tilanne, että sun elämän kaikki normaalit tukipilarit, mitä sulla on ollut koko elämässä ajan, niin ne kieltää sut. Ja mä toivon, että sä tiedät, että sä selviät siitä. Suomessa on olemassa tämmöisiä yhdistyksiä. Mä kaivan tonne alas noita tietoja, mistä voi saada apua tämmöisissä tilanteissa. Ja isommilla paikkakunnilla on yleensä myös aika paljon helpompaa olla sellainen kuin on. Pienemmillä paikkakunnilla musta tuntuu, että tosi paljon ollaan vielä enemmän kaapissa kuin mitä esimerkiksi isommilla paikkakunnilla. Ja isommilla paikkakunnilla sun on helpompi mahdollisesti löytää sellaista omanlaistasi seuraa, omanlaisiasi ystäviä. Älä lannistu. Sä et oo yksin tän asian kanssa. Oli se juttu mikä tahansa, minkä takia sä joudut taistelemaan sun vanhempien rakkaudesta tai sun perheen hyväksynnästä, niin sä et ole yksin sen kanssa. Maailmassa on miljoonia muita ihmisiä, jotka joutuu tekemään samanlaiset taistelut. Ja ihmiset joutuu tavallaan itse raivaamaan tiensä pois sieltä niin kuin toksisen perheen, myrkyllisen perheen luota. Ja ihan niin kuin, mikä voisi olla semmoinen ensimmäinen asia, mitä sä pystyt tämmöisessä tilanteessa tekemään, on se, että puhut tästä jollekin, johon sä luotat, vaikka ystävälle tai kummitädelle tai kuraattorille tai jollekin, joka pystyy sua auttamaan siinä tilanteessa. Mä en tiedä, kuka sulle on se niin kuin paras ihminen siihen, mutta mieti se. Se voi olla vaikka opettaja ja se opettaja pystyy auttamaan sua eteenpäin ja viemään sua oikeaan suuntaan. Ja älä luovuta. Sä oot sun omalla polulla ja se on niin kuin tavallaan vasta alussa. Ja vaikka se tuntuu tosi vaikealta niin kuin tuossa vaiheessa miettiä sitä, että miten tästä pystyy rämpimään eteenpäin, niin sä selviät ja sä pystyt kyllä. Ja joulun aikaan oli paljon tuossa sosiaalisessa mediassa ja muuta, että sä voit myös itse valita oman perheesi. Ei sun tarvitse ottaa niitä niin kuin biologisesti sulle tulleita sukulaisia, jos ne on sulle ihan paskoja ja kieltää sut. Sä voit itse valita perheesi. Sä voit muodostaa sun ystävistä itsellesi perheen. Sä voit muodostaa sun kumppanin perheestä itsellesi perheen. Sä voit muodostaa naapurista. Sä voit muodostaa sun työkavereissa. Sä voit muodostaa mistä tahansa itsellesi semmoisen perheen, joka tukee ja kannustaa sua, koska sä oot sen ansainnut. Kaikki meistä on. Ja totta kai se ottaa aikaa enää tapahdu niin kuin yhdessä yössä. Mutta sä pystyt siihen. Mä oon ihan varma, että sä pystyt siihen. Ja jos et sä löydä ihmisiä, jotka niin kun tukee
ei auttaa sua, niin laita mulle viestiä inboxiin tonne mun Instagramin puolelle tai Peril ASMR. Niin mietitään yhdessä, että miten sä voisit mahdollisesti saada jotain apua jostain. Mä en oo mikään ammattilainen. Mä oon vaan niin kuin ihan tavallinen naisihminen, 3 lapsen äiti. Mut mä tiedän myös jotain siitä, että millaista on painiin niin kuin vaikeusten kanssa. Vaikeuksien. Suomi tai ja Suomi-sanakirja. Otetaan kohta tuolta kaapista. Ja meillä on kaikilla niin kuin omat haasteemme ja omat esteemme. Ja vaikka jonkun elämä saattaa näyttää ihan täydellistä ulospäin, niin se saattaa painistella lasten asioiden kanssa, mistä sulla ei ole mitään tietoa. Ihan kun säkin painet asioiden kanssa, mistä välttämättä muulla maailmalla ei ole mitään tietoa. Usko ittees. Sä selviät tästä. Siellä on olemassa tie, joka vie sut siihen pisteeseen, mihin sä haluat mennä. Ja se on askel kerrallaan. Mun yksi suosikki semmosista niin kuin aforismeista on, että miten elefantti syödään. Elefantti syödään haarukallinen kerrallaan. Ja pienillä askelilla, vaikka se tuntuu naurettavalta ja kliseiseltä kaikkeen, niin tääkin menee ohi. Ja mä haluun valaa suun sitä uskoa. Jos sä painit alkoholisti vanhempien kanssa ja mietit, miten helkatista tästä seuraavasta päivästä taas selvitään, niin siihen on olemassa keinoja. Jos sä painit vanhempien kanssa, jotka ei ymmärrä sua ja hyväksy sua sellaisena kuin oot, niin kulje kohti semmoista polkua, että sä löydät ne ihmiset, jotka hyväksyy just sellaisena kuin sä olet. Äläkä yritä muuttaa niitä vanhempia. Ne saattaa jossain vaiheessa tajuta sen, että ei helvetti, me ollaan oltu väärässä. Mutta ei ne muuttumalla muutu. Sä et saa painostettua niitä muuttumaan. Jos ei ne halua muuttua, niin ne ei muutu. Ja musta tuntuu, että mä esimerkiksi tosi pitkään taistelin ihan turhaan sitä alkoholia vastaan. Niin kuin itse omassa perheessä. Mä pelkäsin mun vanhempien puolesta. Mä pelkäsin, että niille käy jotain. Ja joskus kävikin, mutta ei onneksi mitään semmoista niin kuin hengenvaarallista tavallaan. Mutta sitten mä tajusin yhdessä vaiheessa, että en mä sillä niin kuin, ja se oli aika myöhäisessä vaiheessa, mä olin 33-vuotias. Niin mä tajusin, että mä oon huolehtinut 33 vuotta turhaan mun vanhemmista. Että ne kuolee, että niille käy jotain kännipäissä. Tuolla ne keikoilee edelleen. Että 33 vuotta turhaan huolehtinut. Ja mitäköhän mä olisin saanut sillä energialla tehtyä, kun mä olisin vaan laskenut sen huolisäkin pois. Varmaan aika paljon. Mieti tätä. Mieti sitä, että kannattaako sun kantaa sitä huolta. Vai voisitko sä vaan jättää sen siihen?